Otetaan vielä kerran vaan. Tännekin otte sinappia. Mitä?! Mitä täällä tapahtuu? Sinäkö sen veit sen palan?! Hiljaa! Ai. Sulemaan sinapilla, miksi? Ei tämä johda mihinkään. Nurkkaa häpeämään siitä! Hiljaa! Kuka kehtaa häiritä meidän ristiflogausta? Joku on puraissut pyörästä löydytystä palasen! Eihän se nyt käy mihinkään meidän feediin. Fiidi! Ei teidän päästätkään sovi sinne! No voi. Jes moi. Voi. Yes, moi. Taito. Kus lipsu? Voi kun lipsuskin! Pyhästä löydytystä vety palanen! Ja sinulla se kermavaato on! En minä sitä nyt tarvittu, palanen on hävinnyt! Anna takaisin se. No ei minä sitäkään tarkoittanut! Missä se on? No ei kiinnosta. On hommat kesken. Mikä helvetti teitä perverssejä oikein vaivaa? Tää vittua nyt taas! Tää saatana tuo märisee täällä, tää helvettiä nuo tekee. Ja tuo on yksityisasia ja valtiosalaisuus. Sanoiko joku lantion salaisuus? Päivää! Minulla on viikset! Päivää. Sääli. Hei! Mitä minun silmäni näkevätkään? Onko tuo ohutkuorinen lihapiirakka? Ole sinä perversi hiljaa! Mikä näitä perverssejä vaivaa?